Moikka kaikki! Minä olen Laura Manninen, teidän erityisopettaja. Nyt opetellaan, kuinka ratkaistaan matemaattinen yhtälö. Tarvitset tätä taitoa verrantoa tehdessä ja verranto taas auttaa sinua ratkaisemaan lääkelaskuja. Ensimmäinen yhtälö, jonka näemme, on tässä. Se on 5x miinus 4 on yhtä suuri kuin 6. X tarkoittaa sama asia kuin kysymysmerkki virkkeessä. Me haluamme ratkaista, mikä on x. Tässä yhtäsuuruusmerkeistä muodostuu muuri. Muurin vasemmalle puolelle halutaan jokainen termi, jossa on kirjain. 5x on ensimmäinen termi. Kappas, siinä onkin kirjain. Me halutaan säilyttää se muurin vasemmalla puolella. Näin ollen kirjoitamme 5x. Muurin tähän vasemmalle puolelle. Seuraava termi on miinus 4. Miinus 4 on etumerkintä miinus. Kun siirrämme termin muurin yli toiselle puolelle, etumerkki muuttuu. Miinuksesta tulee plussa. Näin ollen tämä, jossa ei ole ollenkaan kirjainta, siirtyy muurin oikealle puolelle ja sen etuliitätä muuttuu. Miinuksesta tulee plussa, joten jäljelle vaan jää 4. Hyvä. Sitten meillä on kolmas termi, joka on 6. 6 tarkoittaa sitä kuin plus 6 ja se me halutaan säilyttää edelleen muurin oikealla puolella. Laitetaan se plussamerkki näkyviin, koska emme voi laittaa suoraan vaan numeroita peräkkäin. Hyvä. Nyt meille on tullut toinen niin sanotusti virke, jota me lähdetään nyt eteenpäin ratkaisemaan. 5x. 5x tarkoittaa samaa kuin 5 kertaa x. Annetaan niiden olla vielä, mennään ihan vaihe vaiheelta. Siellä on muurin vasemmalla puolella on vielä kirjaimia. Hyvä. Oikealle puolelle lasketaan, eli ratkaistaan 4 plus 6 ja sehän on 10. No mites ihmeessä me saadaan tuo 5 tuolta irti, kun me halutaan, että tänne muurin vasemmalle puolelle jää pelkästään kirjain. No sepäs me tehdään niin, että me pystytään, tuossa välissä on normaalisti kertomerkki. Otetaan vastakkainen matemaattinen toimenpide, joka on olla jakolasku. Me pystytään tällä x:n edessä olevalla luvulla jakamaan muurin molemmat puolet ja me saadaan silloin irti tuo luku siitä kirjaimesta. Tämä me tehdään niin, että me laitetaan tänne perään 2 pystyviivaa ja jakomerkki ja 5. Tämä siis tarkoittaa sitä, että me jaamme 5x jaettuna 5. Ja toiselle puolelle kirjoitetaan juuri tässä järjestyksessä 10 jaettuna 5. Kun 5 jaetaan 5, eli vastaus on silloin 1x. Toiselle puolelle, kun me kirjoitetaan ihan laskimeen 10 jaettuna 5, siitä tulee 2. No, vieläkin meillä on yksi vaihe jäljellä. Se tarkoittaa sitä, että mitä on 1 kertaa x? 1 kertaa x on pelkästään se x, ja sen jälkeen laittaa yhtäsuuruusmerkki ja 2. Vastaus on x on 2. Olemme ratkaisseet yhtälön, jossa x on yhtä suuri kuin 2. Hyvä me. Kiitos, että katsoit videon. Jos et vielä päässyt aivan jyvälle, kelaa uudestaan hidastetulla versiolla. Oppimisen iloa. Moikka moi!